No niin, hyvät ystävät, voitaisiin jatkaa tätä ohjelmaa. Eli ollaan vähän myöhässä tosiaan ohjelmassa, mutta ei se mitään. Seuraavaksi seuraa siis keskustelua talouspolitiikasta ja talousjournalismista. Meillä on täällä vieraana, kuten todettua aikaisemmin, niin varmaankin sanotaan Suomen tunnetuin taloustoimittaja, muun muassa Suomen Kuvalehden journalistipalkinnolla palkittu Jan Hurri Taloussanomista. Tervetuloa. Ja, tarkoituksena olisi keskustella tässä siitä, että miten talouspolitiikkaa talousjournalismissa käsitellään. Mä luulen, että Jan on aika hyvä henkilö keskustelemaan tästä, koska voidaan sanoa, että Jan on varmaankin ollut eräs Suomen näkyvimpiä, voisiko sanoa tämmöisiä talouspoliittisia, taloustieteellisiäkin toisinajattelijoita jo aika varhain, etenkin tuon finanssikriisin alusta lähtien, niin Jan toi esiin monia sellaisia näkökulmia, mitkä ei muuten valtamediassa ollut tavallaan niinkään paljon esillä. Se linja, mikä Janilla on ollut, niin on ollut varmaan aika isosti eronnut tavallaan siitä suomalaisen talousjournalismin peruslinjasta. Itse asiassa tästä voitaisiin niinku lähteä aluksi liikkeelle, että miten sä ylipäätään näet tämän suomalaisen talousjournalismin tilan tällä hetkellä? Joo, kiitos kysymästä ja kiitos myös kutsusta ja hauska nähdä paljon väkeä paikalla. Tämä on johdantopuheenvuoro oli imarteleva ja hauska kuulla kaikkia kehuja, mutta itse asia on kuitenkin hankala ja haastava. Kysymykset on, tuo äsken esittämäsikin kysymys on aika vaikea. Mun on hirmu vaikea arvioida talousjournalismia tai kollegoja, taloustoimittajia kovinkaan seikkaperäisesti, muun muassa siitä syystä, että ei ole talousjournalismi on samanlaista kuin talouspolitiikka, että ei ole välttämättä yhtä ainoa oikeaa tapaa tehdä se. Mulla on ollut ehkä oma tapani ja sitten monilla muilla on pikkasen erilaisia tapoja. Yksi erottava tekijä on ehkä ollut se, että meillä on toimituksessa ehkä pikkasen eri tavalla tultu tähän taloustoimittamiseen kuin monissa muissa paikoissa. Ja meillä on sen lisäksi, että toki samalla tavalla kuin muutkin, niin meillä toimitus käsittelee päivän uutisvirtaa ja viikon uutisvirtaa, ajankohtaisia yleisiä talousuutisia, mutta sen lisäksi niin aika varhaisessa vaiheessa mun mielestä meillä pomotkin oivalsi, että ei ole vain yhtä oikeaa tulkintaa. Onpa sitten rahapolitiikasta tai talouspolitiikasta kysymys tai herra paratko jopa EU-aiheesta. Ja näin ollen tarjoutui tavallaan ihan luonteva tilaisuus ja tuntui mielekkäältä ryhtyä tarkastelemaan. Käytit termiä toisinajattelija, en mä tiedä onko se oikea vai väärä, mutta tavallaan niin kuin jopa tietoisesti hakea niihin yleisiin tulkintoihin ja kaikkein tavallaan tavanomaisimpiin näkökulmiin vähän vaihtoehtoja. Vähän niin kuin sijoitusmarkkinoilla osa tavallaan pieni vähemmistö toimii ikään kuin kontraperiaatteella ja yrittää löytää uusia näkökulmia siitä valtavirrasta poikkeavalla tavalla. Onko se sitten lopulta oikea tai väärä tapa, niin en mä sitä tiedä, mutta ainakin se tarjoaa lukijoille yhden ehkä parhaimmillaan jonkun vaihtoehtoisen tavan tarkastella asioita ja antaa näin ollen lisää ajattelemisen eväitä. Oliko se nimenomaan tämä finanssikriisi tavallaan, joka johti siihen, että tavallaan sä lähdit hakemaan niin kuin tavallaan ikään kuin proaktiivisesti, niin kuin, voisiko sanoa valtavirran keskustelusta eroavia näkökulmia, vai oliko se niin kuin tavallaan sellainen perusorientaatio, joka oli ohjannut sun toimintaa jo niin kuin, ennen tätä, vai oliko se niin kuin, vai lähtikö se nimenomaan tästä finanssikriisistä ja siinä niin kuin sen myötä syntyneestä varsin yksitotisesta keskustelusta?
En mä osaa sanoa mitä yksittäistä hetkeä, milloin se tavallaan tämä lainausmerkeissä toisin ajatteleminen olisi alkanut, mutta kyllä ehkä Taloussanomien perustamisesta, lehti perustettiin suunnilleen niin aikoina, kun Suomi ja muu maailma eli suurta teknohuumaa. Ja mun duuni oli alun perin pääasiassa seurata sijoitusmarkkinoita ja pääomamarkkinoita, ja silloin kollegojen kanssa huomattiin, että jos me halutaan tarjota lukijoille jotain kättä pidempää ja hyötyä, niin meidän on ihan turha osallistua siihen sijoituspalveluiden valtavaan niin kuin markkinointiviestin välittämiseen, että sitä esimerkiksi just tekno-osakkeiden ilosanomaa kyllä tulee joka tuutin täydeltä ilman sitäkin, että me osallistutaan myös siihen. Ja tavallaan siitä se sitten nyt tässä nykyisessä toimituksessa alkoi ja se oli sitten aika luonteva tapa katsoa myös finanssikriisin aiheita ja nyt näitä eurokriisin kuvioita ja nyt sitten viimeksi tällä viikolla ja itse asiassa juuri kun havahdutit minut tänään kalenterin mokasta, niin olin just saanut valmiiksi yhden jutun, jossa mä koitan tarkastella näitä kotimaisen talouspolitiikan säästöideoita ja siinäkin ehkä sitten luontevasti niin pikkasen eri kulmalla kuin esimerkiksi hallitus esittelee niitä. Niin, tämähän on tosiaan varmaan ollut niin kuin meidän kirja ja ehkä meidän blogi ja muun sekä akateemisen ja tämmöisen julkisen työn niin kuin kritiikin kohteena on ollut nimenomaan tämä talouskuripolitiikka, jota on harjoitettu aika laajasti sekä Euroopassa että nyt myöskin Suomessa yhä oikeastaan enenevässä määrin. Niin, tässä toit itse asiassa esiin, että olet valmistellut, voisiko sanoa kriittissävyitteistä kirjoitusta tästä tai näin, mutta mikä sun niin kuin näkemys tavallaan on tällä hetkellä tästä eurooppalaisesta talouskurin linjasta ja suomalaista niin kuin, ja talouskurin pesiytymisestä sitten Suomeenkin? En ole talouspolitiikan harjoittaja enkä ole ekonomisti, vaan taloustoimittaja, mutta niillä eväillä, mitä mulla on, niin lyhyesti sanottuna näyttää siltä, että harjoitettu talouspolitiikka on aiheuttanut vakavaa vahinkoa ja sitä vakavampaa, mitä etelämässä Euroopassa mennään. Ja tietyssä mielessä, kun sitä hiljentyy joskus välillä muistelemaan, että millä esimerkiksi näitä talouspolitiikan ja lainausmerkeissä pelastustoimien ehtoja on aikanaan perusteltu, niin vallitsevat olosuhteet näyttää aika surullisella tavalla olevan juuri semmoisia, mitä näillä toimilla oli tarkoitus estää, että Kreikka oli pakko lainausmerkeissä pelastaa aikamoisilla kurinpitotoimilla, jotta Kreikan valtio ei jäisi rahoitusmarkkinoiden ulkopuolelle. Mitä on käynyt, se ei tiedä, koska mahtaa päästä seuraavan kerran bondimarkkinoille, mutta joka tapauksessa näyttää siltä, että toimia on perusteltu yksillä sanoilla ja sitten on itse asiassa toimittu monasti jopa ihan vastakkaisella tavalla tai ainakin vastakkaisin seurauksin. Ja nythän se leimaa näitä ajankohtaisia kotimaisiakin kehysriihi-ideoita ja muita. Itse asiassa mä huomenna aamuisessa jutussa mä kuvailen erään kestävyyskepposen. Jäämme odottamaan tätä Kepposen paljastumista huomisaamuun, mutta sehän on tosiaan kiinnostavaa, kun me katsotaan talouskuripolitiikan aikaansaannoksia, niin juuri näinhän on käynyt, että ne on jääneet suhteellisen heikoksi ne saavutukset, eli esimerkiksi nimenomaan julkisen velan suhde bruttokansantuotteeseen. Tämä voidaan tietysti kysyä, onko se ylipäätsäkään mielekäs niin kuin talouspolitiikan tavoite sinänsä, mutta jos se on ollut se tavoite, niin sekin aika pitkään niin kuin ainoastaan heikkeni näissä kriisimaissakin. Ja näin. Kuitenkin vaikuttaa siltä, että suomalaisessa talousjournalismissa on ollut hyvin vähän niin kuin kriittisiä analyysejä talouskuripolitiikasta. Tämä oli itse asiassa eilen, mä olin tuon toisen toimittajan Timo Harakan uuden eurokriisikirjan julkistamistilaisuudessa, ja Timo puhui siellä niin, että
että hänen syysä tavallaan kirjoittaa se kirja aikanaan liittyy siihen, että hän havaitsi, että kaikkialla muualla Euroopassa, jopa kovimmissa talouskurin kannattajamaissa, julkinen keskustelu sisältää paljon niin kuin kritiikkiä talouskuripolitiikkaa kohtaan. Ja niin kuin jopa Saksassa on hyvin paljon niin kuin, keskustelussa esillä tavallaan kriittisiä näkökulmia, mutta Harakka ainakin itse tuli siihen tulokseen, että Suomesta ne loistaa poissaolollaan lähes kokonaan. Niin, oletko sä tästä samaa mieltä, ja jos olet, niin mistä sä epäilet, että tämä mahtaa johtua? Mä en kovinkaan varmoja mielipiteitä osaa tuosta esittää, koska mä en valtavasti seuraa kotimaista talousmediaa tai ylipäätään lehdistöä, että mun lähteet on muualla, mutta se mitä nyt väkisinkin tulee havaittua, niin ehkä kieltämättä on välillä tullut vaikutelma semmoisesta konsensushakuisuudesta. Ja useimmiten vaikuttaa, että se konsensus hakeutuu nimenomaan siihen virallisen totuuden suuntaan, jos näin voi sanoa. Ja se on tietyssä mielessä tarjonnut sitten taas houkutuksia siihen toisenlaisen näkökulman hakemiseen. Mutta en tiedä, mistä se johtuu, että olisi ehkä houkuttelevaa ajatella, että kollegat haluaisi pysytellä hyvissä väleissä valtaapitävien kanssa, mutta en mä tiedä, onko siitä kysymys. Mua ei se haittaa yhtään, että mä tiedän, että en mä ole kovinkaan suosittu eräissä virallisen totuuden suunnalta löytyvissä piireissä, mutta enpä mä heidän seuransa kauheasti kaipaa. Mutta en tiedä. Se on ehkä se muukin kuin journalistien harjoittama yhteiskunnallinen keskustelu on meillä vähän, ehkä voisiko sanoa jopa tunkkasta. On ollut välillä tullut mieleen tämmöinen niin kuin tietyssä mielessä uudenlaisen suomettumisen aika, kun aikaisemmin meikäläinen keskustelu oli rähmällään tuohon itänaapurin suuntaan, niin onko nyt sitten taipumusta polvistella tai siis langeta jotenkin Brysselin ja Frankfurtin suuntaan ja kysyä sieltä, että mitä mieltä nyt sitten olisi hyvä olla. En mä tiedä. Mutta semmoinen, mä en tunne yhtään politiikkaa enkä politiikan sitä kieltä, että en tiedä, onko tämä vaan maallikon päättelyä, mutta siltä välillä vaikuttaa. Niin, se miten mä oon sitä asiaa ehkä itse tarkastellut ja ajatellut, mullakin on tietysti itsellä myös jonkin verran toimittajatausta, myöskin lyhyt tausta nimenomaan taloussanomistakin, mutta ja joistakin muista medioista, niin tulee mieleen semmoinen kysymys, että meillä on tiettyjä semmoisia portinvartioita, joita haastatellaan aika paljon mediassa. Muutamia ekonomisteja, tiettyjen tutkimuslaitosten, ennen kaikkea johtajia, jotka on aika paljolti ne henkilöt, jotka niin kuin määrittää meidän talouspoliittisen keskustelun suuntaa ja niin kuin jotenkin määrittelee tavallaan sen, että mikä on realistista, mikä on ikään kuin tieteen ääni ja näin poispäin. Ja siinä jos toimittaja haluaa ikään kuin ylläpitää sellaista uskottavan ja kunniallisen taloustoimittajan ikään kuin kaapua, niin silloin on niin kuin hyvä olla samaa mieltä kuin Pasi Holm. Että en tiedä, mitä ehdottaako tämä jotain, oletko havainnut samaa tai? Vaikea sanoa. Pasi Holmhan on viisas kaveri kyllä ja varmaan Suomen ekonomistikunnan eturiviä, ei siitä ole epäilystäkään, mutta pankkiekonomistit, tunnen heitä jonkun verran ja fiksua väkeä kyllä kaikin puolin, mutta ehkä se jossain vaiheessa tulee vastaan sitten siinä keskustelun vapautumisen tai sen ikään kuin ennakkoluulottomuuden asteessa tai sen puutteessa, että tämä on kuitenkin aika pieni maa, että jos on vähänkin karjääriaikeita tai joitain niin kuin yhteiskunnallisen aseman puolesta huolta, niin ehkä se vähän tuo varovaisuutta lausuntoihin, mutta vaikea sanoa. Mut suoraan sanottuna joskus tuntuu siltä, kun seuraa välillä kotimaista keskustelua ja sitten kun mä seuraan samoja aiheita myös muiden lähteiden avulla, niin onhan se välillä vähän niin kuin eri planeetoilta, että just sen kriittisyyden puolesta. Että kyllä mä oon samaa mieltä kuin sanoit tuossa aikaisemmin, että muualla käydään
tiedotusvälineissä kriittisempää keskustelua kuin meillä noin yleisesti ottaen, mutta sitten mikä mainiointa, niin suurin osa mun lähteistä on kuitenkin finanssimarkkinoiden toimijoita tai niitä palvelevia analyysiyhtiöitä ja vastaavia, niin jos mulla olisi poliittinen tausta, tämä on siis pelkkää spekulointia, niin mä voisin ehkä kuvitella, että ne on kommunistien kirjoittamia tekstejä välillä. Kun siellä on nimittäin, vaikka ne on finanssitoimijoiden ja tavallaan niin kuin kliseemäisesti sanottuna finanssimarkkinoiden sisäpiiriläisten tuottamia tekstejä, niin ne on hyvin radikaaleja kommentteja välillä esimerkiksi tuloerojen kasvusta ja tästä EUn harjoittamasta aika kovasta talouspakotteiden politiikasta. Ja mun lähteessä aika moni on esimerkiksi tuonut esille just sen, että tämä austerity-politiikka on aivan pöljää. Et siitä koituu enemmän haittaa kuin hyötyä, mutta se ei tarkoita, että ne kaikki välttämättä kannattaisi juuri niitä reseptejä, joita te esimerkiksi kuvaatte kirjassa, että se on eri asia. Mutta joka tapauksessa se ennakkoluuloton ja kriittinen käsittelytapa aiheeseen kuin aiheeseen, niin se on semmoista, mistä mä tykkään lukijana ja ehkä kirjoittajanakin, mutta sitten taas se konsensushenkinen hymistely, niin se on, en mä tiedä, onko kovin monta asiaa, mikä olisi väsyttävämpää ja unettavampaa. Joo, tämä on itse asiassa ihan sama havainto, mikä mä oon itse tehnyt. Mä olin itse 2011 New Yorkissa semmoisessa Minskin Summer-seminaarissa, jossa päätöspuhujana oli silloin ja itse asiassa ollut sen jälkeenkin, niin oli Paul McCulley, joka on siis PIMCO-yhtiön entinen toimitusjohtaja, ja PIMCOhan on maailman velkakirjamarkkinoita aika lailla yksinvaltian tavoin hallitseva yritys, ja Paul McCulley esiintyi, no siis tämä paikka nyt oli, niin kuin ensinnäkin tämä seminaari oli Levy Economics Instituteissa, joka on tavallaan tämmöinen, voisiko sanoa, jälkikeynesiläisen taloustieteen niin kuin mekka, ja siellä oli paikalla kyllä varsin vahvasti uskoa tunnustavia henkilöitä, mutta ylipäätään hänen tulemisensa sinne oli tietysti mielenkiintoista, mutta hän nyt on vahvasti siinä kuvassa mukana, mutta hän täysin tosiaan suuvahdossa niin kuin neuhkasi siinä tämän kriisinhoidon epäonnistumisesta ja kuinka nimenomaan tämä talouskuripolitiikka on täysin tuhoon tuomittua ja myöskin itse asiassa mielenkiintoisella tavalla siitä, että kuinka rahoituslaitoksille on annettu täysin naurettava asema ja myöskin niin kuin, erilaisille sijoitusyhtiöille, kuinka niiden tavallaan valta on niin kuin päästetty täysin kohtuuttomalle tasolle. Kaikki tietenkin asioita, mistä hän itse on niin kuin hyötynyt niin kuin miljoonien tai kymmenien, oikeastaan ehkä satojen miljoonien edestä henkilökohtaisestikin, mutta niin kuin tämä vaikuttaa olla mun mielestä, kun lukee muitakin, Bill Grossia ja monia muita keskeisiä hahmoja, niin tämä se analyysi on tavallaan, että jollakin tavalla tämä usko tavallaan vaikka tehokkaisiin markkinoihin ja ylipäätänsä jotenkin rahoitusmarkkinoiden itseohjautuvuuteen ja näin poispäin ja tämmöiseen niin kuin konservatiiviseen finanssipolitiikkaan, niin monet toimijat pitää siitä, koska se mahdollistaa myöskin hyvien voittojen tekemistä, mutta eivät he siihen varsinaisesti itse usko. Mutta itse asiassa toinen kiinnostava kysymys on se, että Juhana Vartiainen on useammassa haastattelussa tuonut esiin sellaisen seikan, että suomalaisen talousjournalismin ongelma hänen mielestään on se, että taloustoimittajat eivät ole koulutukseltaan ekonomisteja. Onko tämä sun mielestä ongelma? Niin kuin sanoin, niin mä en itse ole ekonomisti enkä talouspoliitikko enkä näin ollen osa oikeastaan. Mä oon jäävi arvioimaan, että onko se ongelma, mutta yksi tietyssä mielessä helpottava seikka on kyllä se, että kun ajatellaan huolellisesti koulutetun ekonomistikunnan aikansaannoksia, sanotaan viiden viime vuoden aikana, niin en mä tiedä, onko sen koulutuksen puuttuminen ihan fataali ongelma. Joo, tämä kysymys on tosiaan jotakin kertoja tullut mieleen. Eräs kiinnostava kysymys, mitä tulee taloustieteeseen, on nimenomaan se, että on kyse siitä, että miten taloustieteilijöitä käsitellään. Mun näkemys on se, että mediassa aika usein puhutaan, niin kuin, että
tutkijoiden näkemys on joku, tai taloustieteilijät ovat sitä mieltä ja tätä mieltä ja näin poispäin. Ja kuvitellaan, että olemassa kuin jossain luonnontieteessä joku tämä on yksi yhteinen tieteellinen näkemys, ja niin kun yritetään sitten metsästää, että mikä se kulloinkin on, niin mikä tavallaan sun näkemys tästä on, että ymmärtääkö toimittajat niin kuin sitä, että taloustieteenkin sisällä on isoja koulukuntaeroja, ja vaikka Suomessa ehkä tietynlainen koulukunta, erityisesti perinteinen uusklassinen koulukunta on vahvassa asemassa, niin jossakin muussa maassa voimasuhteet voi olla ainakin hivenen erilaisia. En tiedä, kuinka laajasti toi on tuttu asia ja kuinka hyvin se milloinkin pysyy mielessä, mutta toi on kieltämättä syytä palauttaa silloin tällöin mieleen ja pitää siellä, että ei ole vain yhtä. Samalla tavalla kuin sanoin taloustoimittamisesta, niin taloustutkimuksessakaan ei ole vain yhtä ainoa oikeaa totuutta. Tuossa on vähän sama ongelma kyllä käytännön tuolla kiireisessä uutistyössä kuin siinä, että toimituksesta lähetetään joku tuohon asema-aukiolle kysymään vastaantulijoilta, että mitä mieltä ne on milloin mistäkin asioista. Sitten kun 5 tyyppiä on sanonut mitä sattuu, niin se on sitten yleisön mielestä näin. Mutta kiire teettää kaiken näköistä sählinkiä, mutta toi oikeastaan houkuttelee huomauttamaan kyllä yhdestä asiasta, että taloustieteilijöiden ja tutkijoiden nostaminen tavallaan niin kuin jumalolennon asemaan on tietysti hölmöä, mutta väittäisin, että vielä hölmömpää ja tavallaan vielä pahempi perisynti mun ammattikunnalle on se, että jotkin keskuspankkirien kaltaiset tyypit, rahapoliitikot, nostetaan ikään kuin arvostelun yläpuolelle ja jonkinlaisiksi niin kuin heitä usein käsitellään kuin riippumattomia tarkkailijoita. Että nyt tämä on se objektiivinen totuus. Jos joku keskuspankin sivukonttorin pomo sanoo, että täytyy muistaa talouden tosiasioita. Ja sitten se on tavallaan ikään kuin taivaasta tuleva käsky, niin onhan se aika posketonta. Että jos sellainen menee kritiikittä läpi ikään kuin tiedotusvälineiden suodattimista, niin mun mielestä siinä on isompi ongelma vielä. Joo, tähän oli itse asiassa viime aikoina ehkä mediassa korostunutkin ilmiö, että meillähän oli Erkki Liikanen oli Ylellä haastattelussa, totesi, että meillä ei saisi ikään kuin käydä keskustelua tosiasioista, vaan meidän pitäisi ensiksi löytää konsensus näistä tosiasioista, ja sitten voisimme tehdä kaikki arvovalintoja, kun tosiasiat nyt määrittävät sen, että meidän on tehtävä tavallaan tätä kiristyspolitiikkaa, finanssipolitiikan oltava kireää, niin sitten se arvovalintojen ja politiikan tila on ikään kuin sitten siinä päättämisessä, että mistä leikataan, että otetaanko lapsilisistä vai kouluista vai mistä. Ja Liikanen oli hyvin huolestunut tavallaan tästä nimenomaan, että meillä Herra Jumala tällä hetkellä tehdään politiikkaa tosiasioista. Niin panisiko itse tätä merkille? Ehkä mä jo vähän tuohon suuntaan viittasin. Sehän on suorastaan, no jos se olisi niin vakava asia, niin se olisi hilpeää. Mutta se on aika vakava asia muutenkin. Ehkä taloustoimittajienkin pitäisi pikkasen tuossa terottaa kynä vähän lisää. Just siinä, että talouspolitiikan puolella, jos puhutaan finanssipolitiikasta, niin siitähän välittyy yleisöllekin kuva, että siinä nyt poliitikot keskenään toimii ja kinastelee jostakin lapsilisistä ja milloin mistäkin. Mutta sitten kun keskuspankki harjoittaa rahapolitiikkaa, niin se on jostain syystä, se näyttäytyy eri valossa, vaikka keskuspankki aivan samalla tavalla omilla päätöksillä vaikuttaa tulonjakokysymyksiin, vaikuttaa tavallaan yhteiskunnan aivan keskeisiin muuttujiin, mikä on rahan arvo esimerkiksi, tai rahan hinta. Ja tämä tavalla, että se tulee ikään kuin, että se perustuisi yksinomaan talouden tosiasioihin tai faktoihin, samalla tavalla kuin, että ehkä pääjohtaja Liikanen viittasi talouden tosiasioilla siihen, että vyötä on pakko kiristää, koska sitä on pakko kiristää. Sehän on totta, jos näin on. Mutta tavallaan, että silloin meidän pitäisi ammattikuntana muistaa ainakin omissa kirjoituksissamme, että keskuspankkiritkin harjoittavat eräänlaista politiikkaa, omanlaistaan politiikkaa, ilman
niin kovaa kontrollia, julkisuudenkaan kontrollia kuin talouspolitiikot. Yksi semmoinen iso kysymys, mitä on niin kuin, itse asiassa aika vähän keskusteltu taloustieteiden sisällä, mutta ehkä sitä enemmän muiden yhteiskuntatieteiden, kaikkea politiikan tutkimuksen sisällä, ja mistä Suomessa ei ole keskusteltu oikeastaan missään muualla kuin sit nimenomaan niissä muutamissa politiikan tutkijoiden keskusteluissa, liittyy tähän keskuspankin itsenäisyyteen ja tähän liittyvään ja demokratian vaikutuksiin. Keskuspankithan on paljolti eriytetty kokonaan kaikesta poliittisesta sääntelystä. Ehkä keskimäärin ihmisille tulisi jopa yllätyksenä se, jos he kuulisivat, kuinka itsenäinen asema esimerkiksi Euroopan keskuspankilla on. Että käytännössä esimerkiksi se, että Euroopan keskuspankin pääjohtaja tai johtokunnan jäseniä on lähes mahdotonta erottaa ja heille ei anneta edes mitään keskipitkän aikavälin tavoitteita, he itse määrittelee ne ja näin poispäin. Niin mitä mieltä sä oot tästä yleisesti ottaen, että pitäisikö keskuspankki toimintaa demokratisoida ja saattaa niin kuin poliittisen sääntelyn piiriin enemmän, vai onko tämä nykytilanne ikään kuin stabiliteetin kannalta välttämätön? Mikä on stabiliteetin kannalta välttämätöntä, edellyttäisi, että määritellään se stabiliteetti tai siihen liittyviä ihanteita, mutta tavallaan niin kuin samaa kysymystä voisi mun mielestä lähestyä ihan vastakkaisestakin suunnasta ja kysyä, tai ainakin pohdiskella, että tarvitaanko nykyisen kaltaisia keskuspankkeja jonkinlaisina aktiivisina toimijoina siinä määrin kuin ne nyt ovat, vai olisiko ne mahdollista samalla tavalla kuin pörssikaupasta se aktiivisin osa on korvattu algoritmeilla, niin olisiko rahapolitiikka korvattavissa algoritmeilla? Mä ehkä olisin ennemmin sillä kannalla, että robotit sinne keskuspankkiin vanhojen nukkojen tilalle. Niin. Joo, jotakuinkin siitähän on kai niinku yritetty, että nämä Taylorin säännöt ja tämmöisethän on yrittänyt tehdä ikään kuin rahapoliittisesta päätöksenteosta automaattista. Silloin tietysti tosiaan herää se kysymys, että mihin näitä viisaita miehiä niin kuin selkärankaseminaareihin puhumaanko vai mihin heitä sitten siellä tarvitaan. Mutta joo, nyt oikeastaan taitaa olla sen verran tämä aika, että voitaisiin ottaa muutamia yleisökysymyksiä. Valitettavasti tämä mikkitilanne on sen tyyppinen, että mikkiä ei saada yleisön kysymyksiin, mutta se kompensoidaan sillä, että yleisö esittää kysymyksensä kuuluvalla äänellä seisten. Sanokaa myös aluksi nimenne ja laittakaa kättä pystyyn, niin mä jaan täältä puheenvuoroa, niin kysellään, lähdetään siitä. No heti sieltä ensimmäinen. Hei, nimi on Juhani. Mietin sellaista, että itse paljon lehtiä lukeneena, niin tuntuu, että tietyllä tapaa nimenomaan niin kuin talouspolitiikasta ehkä hirveän harva toimittaja kirjoittaa, että tuntuu, että enemmän kirjoitetaan taloudesta tai politiikasta. Että esimerkiksi monilla lehdillä ihan varsin laadukkaasti kirjoitetaan vaikka jokapäiväisistä talouselämän tapahtumista. Tai sitten kirjoitetaan politiikan kiemuroista ja neuvotteluista ja tällaisista, mutta että loppujen lopuksi kirjoittaako kovin moni toimittaja sitten niin kuin nimenomaan tämmöisestä talouspolitiikasta, että ikään kuin, miten sen selittäisi, että ikään kuin kirjoitat Jan Hurri, että mitä on vaihtoehtoja ja minkälaisia toimijoita siellä on. Että tuntuu, että loppujen lopuksi tämän tyylisen kirjoittamiseen kovin harva toimittaja keskittyy, että sitten painotetaan joko niin kuin politiikan päivän kiemuroita tai sitten ehkä jotain tämmöisiä elinkeinoelämän mielipiteitä, että joku toimitusjohtaja sanoi, että olisi hyvä, jos säästettäisiin. Oikein hyvä kysymys ja kaikin puolin aiheellinen. Totahan pitäisi meillä toimituksissa kaiken aikaa jaksaa tarkastella ja pohdiskella, mutta lyhyesti sanottuna ehkä vähän pintapuolisella valmistautumisella väittäisin, että toi saattaisi olla jonkun verran suhdanneluontoinen ilmiö. Kun suhdanteet on kondiksessa ja työllisyys on hyvä ja kaikki menee hyvin ja julkisella taloudellakin riittää jakovaraa, niin silloin taloustoimittaminen on taloustoimittamista ja politiikan toimittaminen on politiikan toimittamista, mutta kun tulee suhdannehaasteita niin silloin, ja varsinkin kriisioloja, niin silloin kaikki onkin yhtäkkiä talouspolitiikkaa ja
kriisitoimia. En tiedä vastasiko tämä nyt yhtään, mutta kysymys on parempi kuin vastaus. Joo, tähän varmaan liittyy tuo kysymys ylipäätään siihen kyvyttömyyteen ymmärtää talouden poliittisuutta. Siis sillä tavalla, että talous ei ole vain jotakin niin kuin, teknokratiaa ja teknistä toimintaa, vaan että talousilmiönä on fundamentaalisen poliittinen ja se edellyttäisi tavallaan väistämättä niiden poliittistenkin valtasuhteiden ja poliittisten vaikutussuhteiden analyysiä. Nythän meillä tietysti valtavirtainen talousteoria haluaa antaa kuvaa taloudesta myös hyvin mekanistisena, ei-poliittisena kysymyksenä, mikä varmaan sitten välittyy. Joo, olisiko lisää? No sieltä laitetaan. Timo. Kiinnostamaan tämä tosiasioiden ja politiikan suhde. Mäkään en nyt allekirjoita sitä Erkki Liikasen käsitystä, mutta jotenkin tuntuu siltä, että ne ovat niin kuin toisiinsa nähden vuorovaikutuksessa. Siis että politiikka luo tosiasioita ja tosiasiat luovat politiikkaa, jolloin herää kysymys, että kumpi niistä on nyt se voimallisempi todellisuuden luoja, siis taloudellisissa ilmiöissä. Kaikkihan me tiedämme, että jos on esimerkiksi riittävän rikas ja riittävän vaikutusvaltainen, niin sellainen henkilö pystyy muokkaamaan tätä maailmaa tosiasiallisesti sellaiseksi kuin hän haluaa, kun taas köyhät ja nöyrät joutuvat tyytymään siihen luotuun tosiasiaan. Eli siis mikä on niin taloustieteen ja myös ehkä sitten tämmöisen talousjournalismin kanta siihen, että kumpi näistä on se voimallisempi tekijä tässä maailman tekemisessä ja hallittamisessa? Ehkä vielä vaikeampi kysymys. No jos mä saan tavallaan, yritän välttää karikoita tulemalla tuohon kysymykseen vähän toiselta kulmalta. Mä seuraan finanssialan lähteitä etupäässä ja niistä mä näen sen just, mihin äsken viittasin, että kun suhdanteet on vahvoja, niin ani harva finanssitoimija kiinnittää poliitikkoihin, tai on ne sitten rahapoliitikkoja tai talouspoliitikkoja, niin oikeastaan mitään huomiota. Se on ikään kuin välttämätöntä pahaa siinä, tavallaan niin kuin riesa, mutta pieni riesa. Ja sitten kun tulee vaikeuksia ja esimerkiksi keskuspankkirien odottamattomat päätökset saattaa vaikuttaa aivan valtavasti silmänräpäyksessä esimerkiksi varallisuusarvoihin, jolloin niistä yhtäkkiä politiikan päätöksistä syntyy ikään kuin elinehdon kaltaisia tärkeitä muuttujia. Niin silloin se järjestys menee niin, että no ensin ehkä markkinoilla tapahtuu tai taloudessa tapahtuu jotain outoa vastoinkäymisiä ja sitten rahapolitiikan ja talouspolitiikan tekijät ryhtyvät ikään kuin reaktiivisesti toimiin. Ja silloin niistä itsestään tulee taas taloudelle ikään kuin seuraavien toimien moottori. Ja näin, kumpi sitten on muna ja kumpi on kana, niin vaikea sanoa, mutta jonkinlainen symbioosi siellä on. Vähän niin kuin, jos olen joskus kirjoittanutkin rahapolitiikan keskuspankeista ja itse asiassa valtioista ja suurista pankeista, että siinä on samanlainen symbioosi kuin huumekauppiailla ja narkomaaneilla, että kumpi niistä on ensin ja kumpi on sitten, niin vaikea sanoa. Jes, lisää kysymyksiä. Okei, otetaan sieltä. Oma käsitykseni on, että no jaa, tavallaan en tiedä mikä on se viisauden aste ollut alun perinkään ja mikä se nyt on, mutta toimet kertoo kyllä, että alun perin sitä ei juurikaan näyttäisi olleen, eikä se ole juuri valtavasti kohentunut, mutta mikä on se sitten alla oleva totuus, niin en mä sitä tiedä. Ja sehän on yksi näistä kriisitoiminkin mysteereistä, jos europäättäjillä ajatellaan esimerkiksi komission ja EKP:n edustajia, niin
ihan mahdoton sivullisena ja ulkopuolisena tarkkailijana sanoa, että onko itse asiassa tämä yhä meneillä oleva kriisi ollut varsinaisesti mikä ongelma vai onko se ollut mahdollisuus viedä suurta projektia eteenpäin. Vaikea sanoa. Ja se viisauden aste, niin ei se ulospäin kovin paljon kyllä erotu, mutta sitä voi siellä silti olla. Joo, tuossa on sinänsä kiinnostavaa se, että kun tämä kriisi on edennyt, meille kävi aika selväksi, että tavallaan esimerkiksi ne tiukat vyönkiristysvaatimukset, mitä asetettiin näille kriisivaltioille, niin olivat aika haitallisia lopputuloksen kannalta, ja tämä kriisi oikeastaan rauhoittui tai niin kuin stabilisoitui edes jollakin tasolla vasta sen jälkeen, kun Euroopan keskuspankki julisti tämän niin sanotun OMT-ohjelman, eli valmiuden ikään kuin rajattomasti rahoittaa kaikkia jäsenvaltioita. Ja tämän jälkeenkin hän on, niin kuin esimerkiksi EU-komissaari Olli Rehn on halunnut lukea ikään kuin sen, mitä on tapahtunut, että tähän vaikutti sekä tämä OMT-ohjelma että nämä vyönkiristyspäätökset, joita asetettiin. Eli toisin sanoen, vaikka ne vyönkiristysohjelmat eivät ole vaikuttaneet mitään siihen asti, kunnes tämä OMT-ohjelma julistettiin, niin yllättäen niiden teho laukesi ikään kuin samalla hetkellä, kun Mario Draghi julisti tämän OMT-ohjelman. Eli kyllä on halu vaikuttamaan suuri niin kuin ikään kuin luoda sellaista tarinaa, että ne reseptit, mitä on tarjottu alusta lähtien, niin olisivat ikään kuin oikeita. Ja niin kuin vaikka tapahtumat viittaisi johonkin ihan muuhun, niin siitä huolimatta se narratiivi halutaan kertoa jotakuinkin samankaltaisena. Vielä on ehkä parille kysymykselle aikaa, jotka voitaisiin itse asiassa ottaa tässä putkeenkin, niin käsiä ylös, kenellä olisi. Sieltä löytyy ainakin. Juhani Honkonen. Tämä yksityisen ja julkisen talouden niin, suhde toisiinsa, kun toi presidentti Niinistö nosti esiin, että julkinen talous olisi 68% Suomen BKT:stä. Ja sitten mä oon ymmärtänyt, että samalla tavalla laskettuna niin yksityinen talous olisi sitten 160% tästä BKT:stä, niin miten tämä niin nähdään, että kun mulla on muodostunut semmoinen käsitys, että nämä on niin naimisissa keskenään, että kun siitä julkisesta taloudesta leikataan, niin sitten yksityinenkin leikkaantuu. Et ei ole olemassa, niin kuin, mun käsityksen mukaan ei olisi olemassa niin yksityistaloutta ilman julkistaloutta, niin miten tämä niin te näette, että onko tässä niin kuin, voiko yksityinen talous silloin hyvin, kun julkinen talous vaan ajetaan alas ja siirretään se yksityiseksi, niin voiko se silloin hyvin se yksityinen talous? Joo, okei, otetaan vielä toinen, viimeinen asia tulee siihen. Joo, hei. Mulla on sellainen kysymys, että kun nyt sanottiin, että noissa, jos lukee jotain, en tiedä mitä Financial Timesia vai mitä se on, missä tulee aika kriittisiä analyysejä, että niin nämä tyypit, jotka tienaa tällä nykyisellä politiikalla, niin ne ei itse usko siihen, niin kuin se Lauri taisit sanoa, että hyvä niille, että näin tehdään, mutta ei ne itse usko, että on taloudelle hyväksi. Niin mikä on siis, ensinnäkin, niin sanoisiko ne toisaalta sen saman, mitä ne sanoo omissa niin kuin, ikään kuin lehdissään, niin sanoisiko ne sen, jos Hesari niitä haastattelee? Ja sitten toiseksi, niin uskoako Erkki Liikanen siihen, mitä se sanoo, vai kusettaako se meitä suoraan? Vai onko se niin kuin itse niin kuin elää siinä harhaluulossa, että se on totta, mitä se sanoo? Niin onko teillä, niin kuin, sä oot varmaan haastatellut näitä ihmisiä, niin tuleeko sellainen fiilis, että jotka itse uskoo siihen vai ei? Tai Olli Rehn tai tämän tyyppisen. Varmaan nämä poliitikot ehkä uskoo sitä, en tiedä varmaan paremmin. Mä voin itse asiassa sanoa jotain aluksi, niin sä saat sitten viimeiset sanat tässä sessiossa. Niin ensiksi tuohon äskeiseen kysymykseen, niin kyllä mä luulen, että niin mitä tulee näihin finanssimarkkina-ihmisiin, niin kyllä he sanoo niin näkemyksensä hyvin avoimesti erilaisissa haasteissa. Ne on niin julkisia lähteitä varmaan paljolti nekin, mihin Jankin tuossa viittasi aikaisemmin, tai ainakin sellaisia, mitä sitten referoidaan hyvin laajasti mediassa ja näin poispäin. En mä näe siinä niin mitään estettä. Jos ajattelee jotain George Sorosiakin, niin sehän on koko elämän työnsä niin käyttänyt nyt perusti myös tämän
uuden tavallaan tämmöisen, miksi sitä nyt sanoisi, niin instituutin rahoittamaan nimenomaan valtavirralle vaihtoehtoista talousteoreettista työtä ja niin kuin ollut täysin avoimesti jatkuvasti sitä mieltä, että tämä toiminta mahdollistaa hänelle tai tämä nykyinen rahoitusjärjestelmä hänelle tietysti suurten voittojen tekemisen, mutta että ei siitä kokonaistaloudellista hyötyä ole. Mitä tulee sitten tuohon Erkki Liikaseen ja näin, niin mun oletus on kyllä, että kyllä aika vahvasti uskotaan näihin näkemyksiin. Että ei kyse ole mistään semmoista keplottelusta varsinaisesti mun nähdäkseni. Se on mun niin kuin, oletus, että tavallaan se on vähän niin kuin Keynes aikanaan sanoi, että ideoiden valtaa ei pidä koskaan aliarvioida, että tavallaan tämmöinen materiaalisten intressien ajaminen on, ja sen vaikutus on paljon niin kuin vähäisempää suhteessa ideoiden valtaan, koska jos ihminen todella uskoo ja kuvittelee, että jotkut teoreettiset väittämät pitää paikkansa, ovat faktoja, niin hänen niin kuin poliittinen ja sosiologinen mielikuvitus rajoittuu, eihän pysty näkemään mitään muita vaihtoehtoja, ja siten se niin kuin tavallaan ohjaa niitä mahdollisuuksia ja näkemyksiä, ja kyllä mä luulen, että tässä sillä valtavirtaisella talousteorialla on hyvin suuri merkitys. Tuli sitten tuohon ensimmäiseen kysymykseen, niin me ollaan aika monissa meidän kirjoituksissa ja päivityksissä otettu kantaa nimenomaan näihin Niinistö-hourailuihin, että tämähän oli ihan niin kuin absurdi, koska niin kuin on älytöntä puhua niin kuin, julkisten menojen tai osuudesta bruttokansantuotteesta, että kysymys ei ole mistään osuudesta, vaan me voidaan puhua jostain suhdeluvusta, joka on täysin abstraktia, koska näillä kahdella asialla ei ole varsinaisesti ottaen niin kuin suoraa tekemistä keskenään, että meidän pitäisi puhua niin kuin, siitä, että kuinka paljon julkinen kulutus kontribuoi sitten arvonlisäykseen ja näin poispäin. Me haluttaisiin päästä jotenkin mielekkäisiin lukuihin tässä keskustelussa, mutta yleisesti ottaen tietenkin on tietenkin niin, että kyllähän se niin on, että julkinen sektori on osa kokonaiskysyntää ja julkisen sektorin leikkaukset nimenomaan heikentää kokonaiskysyntää ja siten vaikuttaa talouskasvuun huonosti ja myöskin vähentää ostovoimaa niin kuin yksityiseltä sektorilta ja sitten vaikuttaa negatiivisesti nimenomaan yksityisten yritystenkin toimintamahdollisuuksia. Kyllä tämä on tämä ainakin peruskeynesiläinen argumentti, mitä minä ja Jussi ollaan toistettu usein. Mutta sitten viimeiset keskustelun sanat saa naulata vieraamme. Joo, kiitos kunniasta. Tuohon ekan kysymykseen mäkin sanoisin, että itse asiassa täytyy, tai jos saan kohteliaisuutta, niin kehua teidän kirjanne sen verran, että se pintapuolisen silmäilyn perusteella, mitä on ehtinyt tutustua siihen, niin vaikuttaisi, että siinä joka tapauksessa on teidän johtopäätöksistänne mitä mieltä tahansa, niin mun mielestä siinä erittäin tärkeä pointti on se teidän tapanne tarkastella kansantalouden eri sektoreiden välisiä suhteita, rahavirtoja ja sektoritaseita. Se on semmoinen, mikä niin liian usein unohtuu ja tavallaan vie justi ajatuksia siihen, mihin kysymyskin viittasi, että jos yhtä osaa supistetaan, niin miten käy muiden. Että tavallaan ne on toisistaan riippuvaisia ja muodostavat yhdessä kokonaisuuden. Se unohtuu liian usein. Se on sitten taas eri asia, ja taas tulkinnallinen, niin kuin tässä aikaisemminkin todettu monen asian olevan, että kuinka suuri minkäkin osan sitten milläkin tulkinnalla on syytä tai edullista olla, ja se vaihteleekin. Mutta sehän on sitten taas antoisa keskustelun aihe sekin. Ja sitten taas tuohon pikkasen tuossa aiemmin jo oli esillä muun muassa europäättäjien viittasit keskuspankkireihin ja ehkä komissaareihinkin, että heidän viisautensa, niin kuin sanottu, niin se on suuri mysteeri. Sitä voi olla siellä, mutta miten se ilmenee? Muun muassa talouskomissaari Rehn on muistaakseni nyt melko hiljattain Suomessa vieraillessaan piti puheenvuoron, olikohan se muistaakseni kuntapäivillä vai mikä nyt joku tämmöinen tilaisuus olikaan. Niin hän siinä käsittääkseni ensi kerran julkisessa puheenvuorossaan totesi, että nyt kun nämä kaikki hyvät harjoitettu talouspolitiikka ja muut hyvät suotuisat asiat on hälventäneet kriisiä, pikkasen helpottaneet hengittämistä, niin nyt hän voi todeta sen, että kyllä
että veitsenterällä oltiin ja että euron romahtaminen oli lähellä ja kaikkea muuta vastaavaa. Että tavallaan jälkijättöisesti myöntää itse aikoinaan esittäneensä jotain muuta. Siinä mä yritän toimittajana muistaa, että talouskomissaari yhtä hyvin kuin keskuspankin pääjohtaja tai finanssitoimijat sen puoleen ihan yhtä lailla. Jokainen lausunnonantaja tai jonkun haastattelun antaja, niin nehän on aina jossain roolissa. Niillä on kullakin oma asemansa. Ja esimerkiksi mun mielestä olisi vähän lapsellista mun toimittajana ilkkua talouskomissaarille, että miksei hän sanonut silloin aikoinaan, että, tai niin kuin moni ilkku Suomen lamavuosien valtiovarainministerille edelleen jossain puheenvuoroissaan, että lupasit, että markka ei devalvoida. Mutta tavallaan silloin mä yritän muistaa, että he ovat asemansa vankeja ja näin ollen mun homma olisi sitten suodattaa heidän sanomiaan. Et toki mä siteraan, jos mä jossain jutussa siteraan talouskomissaarin arviota, että harjoitettu talouspolitiikka on nyt pelastanut euron. Niin sitaatti on sitaatti ja sillä sipuli, mutta sitten se on eri asia, että jossain kommentoivassa tekstissä mun duuni on mielestäni myös huomauttaa, että asia nyt ei välttämättä, että se ei ole absoluuttinen fakta, mitä talouskomissaari tai joku pääjohtaja sanoo. Että heillä on omat intressinsä ja omat etunsa ajettavanaan, mutta yleisön olisi hyödyllistä kyllä saada muitakin näkökulmia ja ainakin välillä muistutus siitä, että eivät he totta tosiaankaan ole riippumattomia tarkkailijoita, eivätkä välttämättä objektiivisen totuuden edustajia. Jes, kiitokset. Voidaanko sanoa Suomen johtavalle taloustoimittajalle tästä juttutuokiosta ja eiköhän laitetaan aplodit tähän väliin. Yes. Hyvä. Nyt me pidetään ihan muutaman minuutin.